Hyvää päivää ja tervetuloa tänne Eläinten hyvinvointikeskuksen keskusteluun eläinlautasella. Hyvinvoinut sikanauta vai kypsynyt kotletti? Ja jos teidän tietotasonne siitä, että mikä on kotletti, oli samaa tasoa kuin minulla, niin sen voi googlata. Meillä ei valitettavasti tässä ole nyt yhtään kotlettia esillä. Sen sijaan meillä on 4 erinomaista keskustelijaa täällä tänään. Ja täällä ovat lavalla Eläinten hyvinvointikeskuksen johtava asiantuntija Satu Raussi. Vaan. Sitten on Suomen sikayrittäjät ry:n toiminnanjohtaja Ari Väri. Hyvää päivää. Saara Kupsala, eläinoikeusasiamies. Eläinsuojeluasiamies. Anteeksi. No niin, kato, heti meni väärin. Ja sitten Jarkko Niemi, luonnonvarakeskuksen tutkimusprofessori. Päivää. Tervetuloa teillekin. Ja minä olen Mari Koistinen, tietokirjailija ja ruoka-asiantuntija, joka ei tiedä, mikä on kotletti. Paitsi nyt tiedän. No niin, mutta hyvä. Meillä on tässä esillä muutamia suomalaisia peruselintarvikkeita. Suomalainenhan syö lihaa keskimäärin vuodessa tällä hetkellä 79 kiloa. Siitä noin 29 kiloa on sikaa, 28 kiloa on broileria ja 18 kiloa on nautaa. Ja nämä luvut on niin sanottua luullista lihaa, ja tällöin se tarkoittaa sitä, että sit se kypsenä lautasilla oleva määrä on noin puolet näistä kiloista, jos ihmettelette, että miten nämä summat ovat näin suuria. Lisäksi me syödään yli 200 kananmunaa, 100 litraa maitoa, ja päälle vielä 33 kiloa muita maitotuotteita. Eli jokaiseen näistä pakkauksista on päätynyt joko palanen sitä eläintä itseään tai sitten jotakin, mitä se on sitten tuottanut esimerkiksi jälkeläisten ruokkimista ajatellen. Ja tänään me keskustellaan siitä, että millainen on ollut näiden eläinten elämä ja ovatko nämä eläimet olleet tyytyväisiä ja hyvinvoinnia vai kenties sitten ihan kypsiä elämäänsä. Eläinten hyvinvointikeskuksen johtava asiantuntija Satu Raussi. Nähdäänkö me jotenkin näistä tuotteista tai voidaanko me aistia, että miten, onko ne eläimet voineet hyvin vai onko ne olleet pahoinvoivia? Miten se hyvinvointi on Suomessa? Miten siitä huolehditaan? No, ei sitä kyllä noista ruokapakkauksista näy, eikä siitä elintarvikkeesta. Siitä huolehtii tietysti elintarviketeollisuus siinä välissä, että kun eläin, jos eläin lihana päätyy, eläin päätyy teurastamoon, ja sitten jos siinä lihassa on jotain, joka on aiheutunut vaikka ruhjeista tai murtumista, joka toki huonontaa eläimen hyvinvointia, kun eläin on kärsinyt kipua, niin kyllä ne sieltä sitten pois otetaan. Että se olisikin helppoa, jos siitä eläintuotteesta voisi nähdä, miten eläin on elämänsä voinut, mutta ei, valitettavasti ei voi maistaa. Se eläinten hyvinvointi, kun on eläinyksilön, jokaisen eläinyksilön kokemus sen omasta fyysisestä ja psyykkisestä olotilasta, niin voitte ajatella, että se olotila ei siitä sitten siitä maidosta eikä tuosta makkarasta tai kananmunista sinänsä näy. No, pystyisitkö kertoa jotain pikkutietoa siitä, että mitä me tiedetään tällä hetkellä tutkimusfaktoja eläinten hyvinvoinnista? Eläinten hyvinvoinnin tilasta Suomessa. Niin. No, se on tosi hankalaa. Eläinten hyvinvointi on niin monimutkainen asia, että kun se on se eläimen kokemus, niin sen mittaaminen, sehän tarkoittaa, että se pitäisi jokaisesta eläimestä itsestään katsoa niin kuin eläinperäisiä mittareita, miten hyvin se on voinut. Vuotaako sillä nenää, leikkiikö nuori eläin karsinatovereidensa kanssa, liikkuuko se hyvin, onko se terve. Niin kuin huomaatte, niin siihen eläimen hyvinvointiin kuuluu monia asioita. Siihen kuuluu terveys, siihen kuuluu se, että se eläin pystyy toteuttamaan sen normaaleja ja olennaisia käyttäytymistarpeita. Ne on tosi tärkeitä myös eläimelle esimerkiksi. Joten näistä, kun se koostuu se eläinyksilön hyvinvointiin, niin on tosi vaikea niin kuin antaa sellaista suomalaista mittaria tai jotain liikennevaloa siitä, että mikä on koko Suomen eläinten hyvinvoinnin tila tällä hetkellä. Samoin ihan muissa maissa, myös EU-maissa tai kansainväliset vertailut on vaikeita, vaikkakin esimerkiksi EU-maissa ihan lakisääteisesti käydään tekemässä tarkastuksia, EU-eläinsuojelusäädösten tarkastuksia tiloilla. Ne on pistotarkastuksia, ja niistä niin kuin, esimerkiksi Suomessa 3/4 niistä pistotarkastuksista perustuu riskiin, että viranomaisella on joku oletus, että voi olla riski, että tilalla eläinten hyvinvointi on huonontunut. Ja jos 3/4 näistä tarkastuksista on tällaisia, niin ei ne tulokset kerro koko kuvaa Suomen eläinten hyvinvoinnin tilasta, koska ne on niin suurta osin riskipitoisia, että meiltä puuttuu semmoinen liikennevalomerkintäjärjestelmä. Hyvinvointimerkki voisi olla tällainen, ja siitä puhutaan varmaan myöhemmin, mutta että
Kyllä, puhutaan. Mutta hyvä, kiitos. Entäs Ari Väri, Suomen sikayrittäjien toiminnanjohtaja, niin mitä mieltä sinä olet, että mistä me nyt tiedetään, että tähän lenkkimakkarapakkaukseen on päätynyt hyvinvoivaa suomalaista sikaa? No tietysti tuotepakkauksessa niin se on näitä tiettyjä merkkejä ja tämä Joutsen lippumerkki on ehkä se kaikista tunnetuin meille suomalaisille ja kertoo siitä, että tuote sisältää suomalaista lihaa ja noudatettu näitä suomalaisia lainsäädännön edellytyksiä, jotka ovat jonkun verran korkeammalla tasolla kuin EU:ssa yleisesti. No, miten? Toinen on laatuvastuumerkki, joka on sitten myös ehkä kertoo vielä enemmän siitä tuotantotavasta ja eläinten terveydestä ja muista, jota sitten eläinten terveys ETT ry ylläpitää. Ja tämä on sianlihatuotteissa, että vastaava ei ole. Mutta tuohon oikeastaan Satun puheenvuoroon niin liittyy tähän samaan kysymykseen, mitä kysyit. Niin kyllä tällaista eläintenhoitajien silmää koko ajan kehitetään. Että osattaisiin niin kuin tunnistaa niistä eläimistä entistä paremmin, olkoon kysymyksessä sika, nauta, siipikarja tai mikä tahansa, että millä tavalla se eläin käyttäytyy ja sitä kautta arvioidaan sitä hyvinvointia elämän kannalta ja pyritään niin kuin samaistumaan siihen elämään sillä tavalla. Tämä VQ-arviointijärjestelmä, joka on Suomeen jalkautettu, niin sehän on yksi työväline EU-laajuisesti ja ehkä sitä voitaisiin hyödyntää enemmän. Anteeksi, mikä arviointimenetelmä varmaan? Quality, tällainen eläinten, siinä on paljon, jos minä käyn luennoimaan, niin siinä menee tunti tai kaksi, mutta siinä arvioidaan eläinten käyttäytymistä ja se ensimmäisenä jalkautettiin sikapuolelle ja sitä nyt nautapuolella on ollut myös. Ja jotkut, esimerkiksi meijerit, on ottanut sen vaatimukseksi, että omilla sopimustuottajille täytyy olla tämä VQ-arviointi tehty tilalla. Että tässä on ehkä parempiakin asiantuntijoita tässä raadissa kertomaan tämän, mutta juontajalle tiedoksi, että senkin voi googlettaa samalla tavalla kuin tämä Kotletti, että kyllä, näin netistä tehdään. Löytyy kaikenlaista tietoa. Hyvä. No niin, tässä itse asiassa niin kuin Ari viittasi siihen, että meitä puhutaan aina Suomessa, että eläinten hyvinvointi on täällä paremmalla tasolla kuin monessa muussa maissa. Ja kerrotaan myös siitä, että esimerkiksi antibioottien käyttö eläinten kannalta, tuotantoeläinten puolella on paljon vähäisempää kuin useimmissa muissa maissa. Eikö tämä nyt sitten riitä, Satu? Me tiedetään nämä faktat, niin eikö tämä kerro tarpeeksi eläinten hyvinvoinnista? No ei mun mielestä. Ei se kerro tarpeeksi, että lainsäädännössä on vähimmäisvaatimukset ja Suomessa noudatetaan aika pitkälti. Meillä on EU:ssa säädöksiä eläinten hyvinvoinnille ja eläinten olosuhteille ja hoidolle. Ja Suomessa aika pitkälti noudatetaan niitä EU-vähimmäisvaatimuksia, ne sitten Suomellakin sovelletaan, niin kuin Ari sanoi. Lihasijoilla meillä on pikkasen suuremmat tilavaatimukset, mutta aika pitkälle muuten mennään EU:n vähimmäisvaatimuksissa. Ja eihän se tarkoita sitä, että lain minimi on sama kuin että eläinten hyvinvointi on hyvällä tolalla. Ja Ari mainitsi eläintenhoitaja osaava ammattilainen on sen eläimen hyvinvoinnin kyllä ihan niin kuin ykköstae, että hoitajalla on osaamista ja tuntee eläinten käyttäytymisen ja tietää pienistä merkeistä, milloin eläimen hyvinvoinnin tila menee heikommaksi, milloin se on sairastumassa, milloin on muuta ongelmaa. Että se hyvinvointi on niin iso kokonaisuus, että vielä Ari mainitsi tämän Welfare Quality hyvinvoinnin laatumittarijärjestelmän, jonka teki eurooppalaiset eläinten hyvinvointitutkijat. Ja se on hyvin, niin kuin se, Suomessa muutamat meijerit on ottanut sen käyttöön, ja se on kyllä hyvin vakuuttava hyvinvoinnin mittausjärjestelmä, että se on vaan niin työläs, siinä menee niin kuin sillä arvioitsijalla siellä tilalla kokonainen päivä suurin piirtein, esimerkiksi jollain maitotilalla, että se on aika kallis järjestelmä, mutta minä myös toivon, että sitä otetaan käyttöön, niin kuin, käyttöön laajemmin Suomessa. No niin, Ari halusi vielä kommentoida. Ihan vielä tähän jatkoa, että tätä hyvinvoinnin arviointiahan tehdään sitten tilakäynnillä, kun tehdään näitä terveydenhuoltokäyntejä, ja lisäisin tähän tuottajat ja eläintenhoitajat, on niitä avainhenkilöitä, niin myös eläinlääkärit. Eli eläinlääkärit käy säännöllisesti terveydenhuoltokäynneillä sille tiloilla ja tekevät tätä arviointia. Että koko ajan tätä systeemiä kehitetään. Ja mun mielestä Suomessa ollaan, uskallan sanoa, että kuitenkin yksi edelläkävijä maista Euroopassa, että koko ajan yhdessä tutkimuksen ja eri toimijoiden kanssa niin tehdään tiivistä yhteistyötä, että ei ole pelkästään tuottajien asia.
hyvä, kiitos. No sitten seuraavaksi päästään Saaraan. Eli Suomessahan kuluttajat sanoo, että tuotantoeläinten hyvinvointi on tosi tärkeää, mikä ei varmaan ole kauhean yllättävää, että tätä mieltä ollaan, ja että siihen myös haluttaisiin panostaa. Niin kerrotko nyt, että mikä sun rooli on sitten tässä työssä, että tuotantoeläimillä olisi oikeasti vielä paremmat olot? Joo, eli tässä eläinsuojeluasiamiehen tehtävässä työnäni on edistää ja parantaa eläinten hyvinvointia erilaisten vaikuttamisen keinojen avulla. Et mä seuraan tätä yhteiskunnallista päätöksentekoa ja lainsäädännön kehitystä eläinten hyvinvoinnin näkökulmasta ja teen lausuntoja tällaisiin eläinten hyvinvointiin vaikuttaviin säädösehdotuksiin. Ja ylipäätään teen tällaisia ehdotuksia eläinten hyvinvoinnin kehittämiseksi ja osallistun näihin eläinten hyvinvoinnin neuvottelukuntien toimintaan. Et meillä on Suomessa 3 tällaista kansallista eläinten hyvinvoinnin neuvottelukuntaa, jossa on laajasti erilaisia sidosryhmiä mukana. Ja sitten tähän mun työnkuvaan sisältyy myös tukea toimijoiden välistä yhteistyötä eläinten hyvinvoinnin parantamiseksi, niin mä järjestän tällaisia seminaareja ja pyöreän pyörän keskusteluita, tällaisia keskustelutilaisuuksia, johon sitten eri toimijat osallistuu. Kyllä. Sun pestissähän, tässä oli välissä 5 vuotta, kun siinä oli, että kukaan ei tehnyt tätä työtä, mutta nyt olet taas. Joo, eli meillä on 2 kertaa perustettu eläinsuojeluasiamiehen virka hallituksen ohjelman kirjauksiin perustuen, ja nyt tosiaankin toisen kerran on perustettu, mutta toistaiseksi ei ole vielä vakiinnutettu. Meillähän on useita valtuutettuja olemassa Suomessa, jotka on sitten ihan lainsäädännöllä asetettu, niin toistaiseksi vielä eläinsuojeluasiamiestä ei ole tämä viranomainen ihan tällaista asemaa toistaiseksi vielä saanut, mutta toivoisin, että saisi. Ja kyseessä on tällainen itsenäinen ja riippumaton viranomaistoimija, ja jos voin tästä merkityksestä sanoa vielä pari sanaa tuotantoeläimille ja ylipäätään eläinten hyvinvoinnille, niin kuitenkin eläimet eivät voi puhua omasta puolestaan, eivätkä voi suoraan vaikuttaa niitä koskevaan yhteiskunnallisen päätöksentekoon tai lainsäädännön valmisteluun, niin mun mielestä on tärkeää, että on sellainen viranomaistoimija, joka tarkastelee tätä politiikan tekoa ja lainsäädäntöä eläinten hyvinvoinnin näkökulmasta ja ottaa siitä näkökulmasta kantaa. Ja sitten myöskin se, että jotta me voidaan tehdä todella edistysaskelia eläinten hyvinvoinnissa, niin siihen tarvitaan laajasti eri toimijoita mukaan, että eläinten pitäjiä, elinkeinoa, viranomaisia, tutkijoita, järjestöjä, 3 sektoria, niin se on hyvin tärkeää, että tuetaan ja edistetään näiden toimijoiden yhteistyötä, että saadaan niitä edistysaskeleita aikaiseksi. Joo, no niin, listasitkin hienosti tässä kaikki toimijat, joita myös tekin edustatte, ja sitten ollaan me kuluttajat. Niin mennään nyt, palataan lainsäädännöllisiin kysymyksiin vähän myöhemmin, mutta mitä mieltä te nyt olette siitä, että mitä kuluttaja voisi tehdä tuotantoeläinten hyvinvoinnin parantamiseksi? Onko tähän väliin? Tuossa vähän niitä jo viitattiin ehkä aiheeseen, mutta nyt jotain konkreettista vinkkiä. Aloitetaan sieltä Sadusta vaikka. No voi aina kysyä. Jos ostaa ja käyttää eläintuotteita kaupassa, niin aina voi kysyä kauppialta, että esimerkiksi tuotantotapamerkintä ja järjestelmä on kananmunissa. Siellä on virikehäkki kananmunat, jotka on häkissä ja jolloin kaikista vähiten tilaa. Sitten on lattiakanalat, sellaiset lattiakanalat, joista ei kanat pääse ulos. Sitten on ulkokanalat, jotka on sisällä lattiakanaloita, ja sieltä kanat pääsee ulos. Sitten on luomukanalat, jotka myös pääsee ulos. Niillä on kaikista eniten tilaa siellä kanalassa. Jos sä meet kauppaan ja kauppiaalla on vaan virikehäkkimunia, ja sä ajattelet, että haluaisin, että kanat pääsis ulos edes kesäaikaan, niin silloin sä et osta niitä kananmunia, sanot kauppiaalle, että mä en voi ostaa sun kananmunia, koska sulla on vaan virikehäkkimunia. Ja suomalaiset on niinku sellaisia, me ollaan tietysti, isänikin on nähnyt nälkää, kertoi isävainaani, että hän näki nälkää sotavuosina, että ei siinä silloin kysytä luomukananmunia. Mä ymmärrän sen ihan täysin. Ja tietysti heillä oli ulkokanoja, jos oli. Mutta suomalaiset, niinku, nyt meillä on vara valita, meillä on jopa kotimaassa nämä kaikki tuotantomuodot, niin me voidaan kysyä siltä kauppialta, sanoa sille, että mä haluan ostaa tollasta. Ja sitten tietysti voi aina mennä tuotantotilalle itse. Meillä on tiloja, jotka myy suoraan tilalta, ja siellä sä voit todeta, monet tuottajat haluaa kutsua kuluttajia sinne, ja sä voit mennä sinne ja ostaa tuotteita, jos se heidän niin kuin toimintatapansa miellyttää sua.
Mutta esimerkiksi viime keskustelussa puhuttiin tästä niittylihasta. Meillä on perinnebiotoopit aivan uhanalaisia elinympäristöjä. Meillä on niin kuin hävinnyt ne suurin piirtein kokonaan. Ja me tarvittaisiin niitä monimuotoisuuden lisäämiseksi lisää. Ja parhaita perinnebiotooppien hoitajia on naudat ja lampaat. Ja meidän tuossa länsinaapurissa on tämmöinen niittyliha lanseerattu. Niillä on sellainenkin merkki sitten kaupassa saatavana, jossa on laidunnettu näillä perinnebiotoopeilla. Meillä ei vielä sellaista merkkiä ole. Toivoisin myös sellaisen. Käsittääkseni työtä kuitenkin sen eteen on tehty. Joo, on kyllä. Ja meillä on tuottajia, jotka tekee näitä ja sitten suoramyy, että tällaisia voi löytää. Mutta se tietenkin vaatii kuluttajalta vähän viitseleisyyttä ja sitten just sitä sellaista asennetta, että no jos tässä kaupassa nyt ei ole sitä, mitä mä haluan, niin minäpä en osta. Että emme kyllä nälkää nähdä, että me voitaisiin valita välillä ja me voitaisiin vaatia ja pyytää. Monet kauppiaat on tyytyväisiä, että kuluttaja kysyy ja toivoo sinne jotain uusia tuotteita. Kiitos. No mitäs Ari sanoisit? Kertaatko kysymyksen? Satu tuota puhui niin monisanaisesti, mikä oli se alkuperäinen kysymys? Mikä tavallinen kuluttaja voi tehdä tuotantoeläinten hyvinvoinnin kannalta valinnoillaan tai muuten vaikuttaa asiaan? No tietysti siellä kuluttajakäyttäytymisessä, niin ollaan sitten ravintolassa tai päivittäistavarakaupassa, niin ainahan kannattaa, niin kuin Satu kertoi, niin tiedustella. Ja ennen kaikkea tuotosselosteessahan on paljon informaatiota, ja ne lukea läpi. Ja kyllä meidän niin itse aina kaupassa kiinnitän huomiota tietysti just tähän joutsenlippuun, jonka toin jo esille aikaisemmin. Ja sitten tämä laatuvastuumerkki, kun sianlihatuotteita ostan. Niin silloin tiedän, että ne täyttää tietyt kriteerit vähintään, joka elinkeino on yhdessä tuottajien kanssa sopinut vielä korkeammalle tasolle, mitä on lainsäädännön taso. Jotta on niin kuin hyvä tiedostaa, että meillä Suomessa puhuttiin minimilainsäädännön noudattamissa, ne on sitten elinkeino itse sopinut huomattavasti korkeampia rajoja ja on tällaisia sertifioituja merkkejä, niin kuin tämä laatuvastuumerkki, joka kertoo siitä, että on satsattu tuotantoon enemmän ennen kaikkea eläinten terveyteen ja hyvinvointiin. Hyvä. No mitä Saara sanoisit? Joo, eli tällä hetkellä kun meiltä tosiaankin puuttuu tällainen eläinten hyvinvoinnista kertova merkintäjärjestelmä Suomen markkinoilta, niin kuluttajan on kuitenkin melko hankalaa tehdä sillä hyvinvointiperustein näitä valintoja, mutta aikaisemmin tosiaankin Satu ja Ari mainitsivat näitä eri keinoja ja sitten tosiaankin sen lisäksi voi mainita, että meillä on nyt kuitenkin tämä luomumerkintäjärjestelmä Suomessa ja siihen sitten sisältyy niin kuin myöskin eläinten hyvinvointivaatimuksia, jotka liittyy ulkoiluun tai laiduntamiseen ja yleensä myös lainsäädäntöä laajempiin tilavaatimuksiin ja sitten tällaisiin niin kuin virikkeistämisen tai lajityypillisen käyttäytymisen toteutumisiin liittyviin vaatimuksiin, että siinä on sitten myöskin hyvinvointivaatimuksiin mukana, mutta tosiaankin tällainen yhtenäinen hyvinvointimerkkijärjestelmä vielä meiltä puuttuu sitten. Kyllä. Ja ehkä tälleen omasta näkökulmasta, niin tietysti vaikka olemme kuluttajia, olemme myös kansalaisia. Että ehkä me voidaan myös sitten kansalaisina vaikuttaa näihin, esimerkiksi pitää ääntä ja muuten, että miten se lainsäädäntö vaikka sitten Suomessa kehittyisi. Mutta hyvä, kiitos näistä kommenteista ja sitten lopulta tämä Jarkko, joka on joutunut täällä nyt hiljaa olemaan, niin hänkin pääsee ääneen ja häneen on viitattu monta kertaa, kun täällä on puhuttu näistä merkinnöistä. Eli meillä on täällä Luonnonvarakeskuksen tutkimusprofessori Jarkko Niemi ja hän on ollut vetänyt tätä pakkausmerkintöihin liittyvää kehittämishanketta, jota on tehty yhdessä teollisuuden ja kaupan kanssa. Mistä siinä nyt sitten on oikeastaan kyse ja miksi sitä nyt ei ole siellä kaupassa, kun täälläkin on jo monta kertaa sitä puhuttu? Joo, tässä eläinten hyvinvointimerkintäprojektissa ja eläinten hyvinvointimerkinnässä ylipäätäänkin, siinähän on kyse erilaisesta tuotantostandardista ja laatumerkinnästä, jolla siinä on oikeastaan montakin eri asiaa, mitä niin kuin pyritään edistämään. Yksi tärkeä pointti on se, että pyritään mahdollistamaan kuluttajille, että kuluttajat voisivat tehdä tietoisia valintoja tavallaan niin kuin niillä omalla ostokäyttäytymisellä, omalla ostopäätöksillään valita heille sopivan eläinten hyvinvointitason tuotteita. Sitten toisekseen ajatuksena on myöskin se, että se samalla mahdollistaa eläinten hyvinvoinnin parantamisen. Eli esimerkiksi tuottajat ja elinkeino voi
tavallaan niin kuin käyttää sitä laatujärjestelmän tavoin. Eli laatujärjestelmiin liittyy tämmöinen jatkuvan parantamisen ja kehittämisen periaate. Eli esimerkiksi jos on monitasoinen merkki, niin tavallaan voidaan lähteä esimerkiksi joltain tietyltä tasolta ja sitten pyrkiä korkeammille tasolle. Se on yksi näkökulma, mikä liittyy tähän kehittämiseen. Ja toinen näkökulma, mikä tähän liittyy, on se, että myöskin niin kuin vaatimukset ja tuotantovat muuttuu, niin myöskin tämmöisen merkin sisältö voi muuttua ajan mittaan ja tuoda niin kuin uusia ominaisuuksia siihen. Ja tietenkin myöskin tässä on aika tärkeä tämmöinen viestinnällinen, eli tavallaan, että pyritään sitä tuotannon ja kulutuksen välistä viestintää kohentamaan ja parantamaan ja tavallaan niin kuin myöskin systematisoimaan sillä tavalla, että nythän on aika paljon erilaisia merkkejä, mitä pakkauksissakin on, mutta niistä aika harva loppujen lopuksi suoranaisesti kertoo eläinten hyvinvoinnista. Tietenkin tuotantotavat, mihin tässä aikaisemminkin viitattiin, niin se on yksi keino, millä voi kiinnittää kuluttajat eläinten hyvinvointiin huomiota, mutta hyvinvointihan on paljon muutakin kuin se tuotantotapa. Eli myöskin tämä on yksi ajatus tämän merkinnän taustalla. Ja sitten ehkä vielä viimeisenä tietenkin perimmäisenä tarkoituksena on eläinten hyvinvoinnin parantaminen tätä kautta. No mutta miksi meillä ei ole sitä merkkiä? Työ on tehty. Tässä meidän hankkeessa me ollaan kehitetty se konsepti tälle merkille, mutta sitten, että tämmöinen merkintä saadaan lanseerattua markkinoille, ja tässäkin meillä on ollut tavoitteena tämmöinen kansallinen monen toimijan alan yhteinen merkintä, niin semmoisen merkinnän saaminen sinne pakkauksien markkinoille asti, se on aika pitkä prosessi kuitenkin vielä. No eikö tässä ole riskiä? Onko tullut palautetta siitä, että jos nyt osa tuotteista saa tällaisen, että nämä on nyt hyvinvoivasta, niin sittenhän mitäs ne muut on, jotka ei saakaan niin hyvää merkkiä? Onko meillä sitten pahoinvoivia eläimiä Suomessa kuitenkin? Niin, se on tietysti hyvä kysymys. Myöskin jos ajatellaan niin kuin kuluttajia, niin kuluttajatkin on hyvin erilaisia. Että osalle kuluttajista eläinten hyvinvointi on todella tärkeää, osalle ei välttämättä niinkään tärkeää. Ja sitten osa kuluttajista on valmiita maksamaan eläinten hyvinvoinnista hyvinkin paljon, osa ei välttämättä ole niin paljon valmiita maksaa. Niin tämmöinen hyvinvointimerkintä myöskin mahdollistaa sen, että erilaisille kuluttajille on tuotteita tarjolla. Ja tietenkin sitten, kun porrastetaan ja differoidaan tuotteita, niin jollain tuotteella on aina parempi hyvinvoinnin taso kuin toisella. Hyvä. Pääsit tuossa vielä sen verran, kun mainitsit nyt rahan, joka on tietysti kuluttajavalinnoissa äärimmäisen oleellinen juttu. Niin miksi se sitten on niin, että me, jotka haluttaisiin, että eläimillä menee hyvin, niin meidän pitää sitten maksaa se kukkarostamme. Ja ne, jotka ei asiasta piittaa, niin ne saa ostaa sitten halvempia tuotteita. On ehkä hyvä muistaa se, että eläinten hyvinvoinnin parantaminen myöskin maksaa. Eli tavallaan kun tuottajat tekee, tavallaan tämä eläintuotanto on heille elinkeinoja ja myöskin näille jalostaville yrityksille, niin ja siitä eläinten hyvinvoinnista yleensä aiheutuu jotain kustannuksia, niin myöskin ne kustannukset on saatava katettua tavalla tai toisella. Et meidän tutkimusten mukaan tuottajat kyllä on niinku valmiita parantamaan eläinten hyvinvointia, mutta silloin, jos se aiheuttaa merkittäviä kustannuksia, niin se voi olla este sille. Eli tavallaan jostain on sitten saatava se rahoitus sille korkeammalle laatutasolle. Ja ehkä niin kun se, että se tulee sieltä markkinoilta, se on ehkä tähän nykyiseen markkinatalouteen parhaiten sopiva mekanismi, mutta tietenkin sitten myöskin on esimerkiksi eläinten hyvinvointikorvaus ja lainsäädännölliset keinot, millä voidaan sitten niin kuin sitä minimitasoa kohottaa, ja sitten esimerkiksi eläinten hyvinvointikorvauksessa, esimerkiksi vapaa-porsituksen lisääntyminen sikatuotannossa on hyvä esimerkki siitä, että miten politiikkatoimenpiteillä on saatu tiettyjä parannuksia eläinten hyvinvointiin, eli alalla läpi aika niin kuin nopeassakin tahdissa. Kyllä. Kyllähän ruoan hinnan muodostuminen on sen verran hankala soppa, että siihen emme nyt sitten tällä kertaa sen syömälle, haluatko kommentoida? Ehkä vielä yhden asian tähän lisäisin, että tietenkin sitten, koska toimitaan kuitenkin markkinataloudessa, niin
jos me Suomessa esimerkiksi nostetaan eläinten hyvinvoinnin taso ilman, että sille saadaan rahoitusta tuotannossa tuottajille, niin käytännössähän se johtaa siihen, että jostain kuitenkin sitten tulee niitä alemman tason tuotteita esimerkiksi vientikilpailun kautta. Mm. Tämä on myöskin hyvä muistaa tässä. Joo, kyllä näinhän se menee, mutta valitettavasti tälleen omaa kukkaroaan seuraavan kuluttajana on tietysti vähän hassua, että se broilerin suikale on niin halpaa verrattuna sitten johonkin jalostettuun kasviproteiinituotteeseen, mutta tällaista tämä nyt toistaiseksi on, toivottavasti maailma muuttuu sitten toiseen suuntaan. Mutta nyt mennään sitten siihen toiseen seikkaan, eli lainsäädäntöön. Ja tätä uutta eläinten hyvinvointilakia on valmisteltu jo yli 10 vuotta, ja se tuli edellisellä kerralla eduskuntaan vuonna 2019, kaatui siihen kytketyn sote-uudistuksen ja koko hallituksen kaatumisen myötä. Mutta nyt uusi lakiehdotus on tulossa ihan elokuussa, eli ensi kuussa, eduskunnan käsittelyyn ja mahdollisesti voimaan jo ensi vuonna. No mitäs tämä uusi lakiehdotus nyt käytännössä tarkoittaa tuotantoeläinten kannalta? Millaisia muutoksia suurimpia siellä mahdollisesti on? Saara on tietysti meidän paras tuntija vastaamaan tähän. Joo, no sitä tällä hetkellä voi kommentoida tosiaankin tämän lausuntokierroksella olleen lakiluonnoksen mukaan, että sitten millainen menee vielä eduskuntaan tämän lausuntokierroksen luonnoksen jälkeen, niin sitä ei vielä tällä hetkellä tiedä, mutta ja se on myös hirveän laaja kokonaisuus, että ihan kaikkea tässä yhteydessä ei voi tuoda esiin, mutta yksi keskeisimpiä, mitä siinä lakiluonnoksessa on, niin siinä on tällaisia niin kuin eläinten olennaisia käyttäytymistarpeita koskevia vaatimuksia, että esimerkiksi eläinten pitäisi voida pysyvissä pitopaikoissaan tyydyttää eräitä olennaisia käyttäytymistarpeita. Ja tämä nyt sitten tämän kirjauksen seurauksena siinä esimerkiksi vaikka tässä lakiluonnoksessa sitten luovutaan emakoiden pidempiaikaisesta pidosta tiineytyshäkeistä 12 vuoden siirtymäajalla, ja yksi tematiikka, mikä tässä lakiluonnoksessa olikin esiin, että nämä siirtymäajat on myös aika pitkiä. Että eli mikä se tällä hetkellä on se sallittu aika, minkä emakko saa olla, ja mikä tämä muutos nyt sitten olisi? No siinä lakiluonnoksessa niin sallittaisiin emakonpito 8 vuorokautta tiineytyshäkeissä. Mikä se tämän nykyisen lainsäädännön muisto? Sen muistan, että emakkoa saa pitää häkissä noin puolet tuotantokierrostaan, eli se sisältää sen eläimikon laittamisen porsimishäkkiin ennen porsimista, porsimisen ja imetyksen ajan aina porsaiden vierotukseen ja sitten siirto tiineytyshäkkiin, niin sen saa kattaa maksimissaan noin puolet tuotantokierrosta, riippuen tietysti siitäkin, miten äkkiä emakko saadaan uudelleen tiineytymään sen tiineytyshäkissä. Ja emakkohan voi porsia useamman kerran vuodessa. Joo, emakko voi porsia useamman kerran ja tuottaa hurjan määrän porsaita niin paljon. Eli aika paljon menee mahdollisesti aikaa häkissä. No niin, jatka, ole hyvä. Joo, eli siinä oli tosiaankin tämä tiineytyshäkkejä koskeva kirjaus ja sitten niin kuin myöskin kirjaus siitä, että uusien parsinavetoiden rakentamisesta ja käyttöönotosta luovutaan ja myöskin uusien porsitushäkkien rakentamisesta ja käyttöönotosta, mutta sitten ei kuitenkaan asetettu määräaikaa niin kuin lypsylehmien ja hiehojen kytkemiselle paikalleen varten, niin sen kieltämisestä eikä myöskään porsitushäkkien kieltämisestä, että se olisi varmaan ollut ihan selkeintä, niin siirtymäajalla kuitenkin luopu, että Jarkko toi esiin tämän vapaaporsituksen, niin meillä on kuitenkin se niin paljon yleistynyt viime aikoina, että jollakin siirtymäajalla siitä varmasti voisi myös ihan lainsäädännössäkin luopua sitten porsitushäkeistä, kun kuitenkin on siirtymä meneillään vapaaporsitukseen. Ja samoin on meillä siirtymä meneillään lehmien parsinavetoista tällaisiin pihatoihin, joissa sitten lehmät pystyvät sen navettarakennuksen sisällä sitten liikkumaan vapaasti. Ja sitten siinä lakiluonnoksessa myös on uutena tällainen niin kuin kivunlievityksen vaatimus kipua aiheuttavien toimenpiteiden yhteydessä, että nykylainsäädännössä sitä ei ole sitten vaadittu, mutta senkin osalta olisin toivonut vähän tiukempaa kirjausta, että siinä niin kuin korostettaisiin sitä riittävän tehokkaan kivunlievityksen käyttöä. Ja asetuksella sitten on tarkoitus säätää tarkemmin sitten näiden toimenpiteiden yhteydessä käytettävästä kivun lievityksestä, mutta tosiaankin Suomessakin olisi aika luopua esimerkiksi porsaiden kirurgisesta
kastraatiosta siirtymäajalla, että se olisi ihan hyvä, että siinä laissa kirjattaisiin se ja sitten ja että siirtymäajalla käytettäisiin sitten puurutusta kastraation yhteydessä, että tällä hetkellä meillä lihatalot edellyttää tulehduskipulääkkeen käyttöä kastraation yhteydessä, mutta se ei sitten se ei sitä niin kuin toimenpiteen aikaisen kivuun auta kuitenkaan, että se puurutus olisi siksi olennainen. Ja siihen liittyen tämän lakiluonnoksen yhteydessä tehtiinkin tällainen selvitys, että miten meillä voitaisiin siirtyä näiden kastraation vaihtoehtoihin, joita on immunokastraatio ja sitten myöskin tämä. Mikä on immunokastraatio? Se taas oli tällainen niin kuin pistoksella annettava, mutta osaako Satu tämän taas selittää tarkemmin? Ei nyt ehkä tarvitse upota siihen sen tarkemmin. Joo, mutta siinä ei tosiaankin se niin kuin rokotteella voidaan vaikuttaa siihen, että tähän karjun lihaan ei kehity sitä karjun hajua. Eli ei tarvitse siis niin kuin kirurgisesti kastroida porsaita. Ja sitten se toinen vaihtoehto on sitten tämä karjujen kasvattaminen leikkaamattomina karjuna, jolloin ne sitten teurastetaan nuorempina kuin nykyisin, jolloin sitten voidaan vähentää sitä riskiä, että se karjun haju kehittyy siihen lihaan, mutta sitten siinä taas tarvitaan taas lisätutkimusta siitä, että kuinka suuri osa ylipäätään näistä ruhoista, kuinka paljon niissä esiintyy sitä karjun hajoa, kuinka siihen voidaan vaikuttaa jalostuksen keinoin, ruokinnan keinoin, niin kuin voidaan vähentää sitä, ja miten voidaan erotella ne karjunhajuiset lihat. Et siinä on paljon myös tällaisia, mikä vaatii niin kuin lisää selvittelyä, että päästään oikeasti siitä luopumaan, mutta meillä on tosiaankin Iso-Britanniassa ja Espanjassa esimerkiksi ei kastroida, vaan ollaan siirrytty näiden täyskarjien kasvattamiseen. Hyvä. Satu, säkin olet seurannut tietysti pitkään tätä lainsäädännön kehittymistä, ja tässä vähän oli pientä vertailua esimerkiksi muihin maihin, miltä se sun mielestä tämä Suomen kunnianhimon taso esimerkiksi näyttää tässä eläinten hyvinvointilainsäädännössä? No, olisin toivonut sinne hieman lisää, toki olen ollut sitä itsekin tekemässä, että itseäänkin voi katsoa peiliin, mutta että olisin toivonut Suomen lypsylehmät ja hiehot, että kaikki pääsisivät laitumelle kesäaikaan edes vähäksi aikaa. Länsinaapurissa näin tehdään ja se voisi Lapissa olla pienempi aika. Tiedän, että Etelä-Suomessakin 5 kuukautta on kyllä aika lailla maksimi, mitä laiduntaa voidaan, mutta että tätä olisin toivonut. Näin ei ole. Noin 70% tällä hetkellä tiedetään viimeisimmästä maatalouslaskennasta Suomen lypsylehmistä ja hiehoista pääsee laitumelle kesäaikaan. Kaikki eivät siis pääse. Olisin toki toivonut myös sitä porsimishäkeistä luopumista. Tämä emakko eli äitisika, se on yksi kaikkein tutkituimmista käyttäytymistarpeista, mitä tuotantoeläintä tiedetään. Emakon eli äitisian tarve rakentaa porsimispesä ennen porsimista. Ja se emakko silloin haluaa touhuta, sillä on niin kuin suurin tarve liikkua siinä, kun se porsiminen lähestyy ja rakentaa sitä porsimispesää. Ja nyt kun iso osa emakoista porsii näissä häkeissä, missä se emakko ei voi oikein liikkua, ainakaan ympyrää ja rakentaa sitä pesää, niin se turhauttaa sitä emakkoa ja stressaa. Ja tämmöinen vapaa porsiminen on Suomessa onneksi yleistymässä. Ja sitä olisin toivonut näille porsimishäkeille sitten ihan lainsäädännöllistä rajaa, milloin niiden käyttö loppuu, kuten myös näiden parsinavetoiden. No niin, tässä on nyt puhuttu paljon sioista ja Ari siinä jo nosti sormeaan, että haluaa kommentoida asiaa. Ole hyvä. Joo, tämä on ihan kiva kuulla tuota hyvinvoinnin asiantuntijaa. Tässä menee nyt puurot ja vellit sekaisin, että kuitenkin se lakiluonnossa on julkinen asiakirja, jonka eduskunta käsittelee, ja siihen tulee jotain tarkennuksia. Nämä on nyt teidän henkilökohtaisia mielipiteitä, mitä te lausuitte. Että meille elinkeinona niin me hyväksytään nämä lain tiukennukset ja tarkennukset, ja sen mukaan pystytään etenemään. Ja lyhyesti, jos sanoin tästä vapaaporsituksesta, niin minusta tämä on oiva esimerkki siitä, että vapaaehtoisesti ja ennakoivasti niin voidaan asioita hoitaa, eikä pakolla. Että se pakko on huono asia. Suomessa meillä on hyviä kokemuksia tästä ja uskon, että meillä valtaosa tuotannosta on lähivuosina vapaaporsituksessa. Toivotaan näin.
No niin, kuten kommentoit, niin tiloilla tehdään paljon työtä ja mehän tiedetään sianlihan tuotannosta, että siellä on ollut hankalaa jo pidempään ja moni tuottaja on myös lopettanut tuotannon ja nämä kulutuskysynnät muuttuu niin kuin tuossa nyt, että broileri alkaa kivuta sianlihan yli kulutuskiloissa ja tulee kasviperäisiä vaihtoehtoja ja sitten meillä on vielä tässä nyt tullut tämä Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, jonka myötä sitten koko maatalous on aika globaalilla tasolla, on esimerkiksi kustannusten nousua ja kuten tässä Jarkko toi esiin, niin hyvinvointi maksaa tuottajalle, että miten sanoit, että vapaaehtoisesti on tehty työtä, että siihen on kuitenkin sitten saatu rahaa vai mistä se, miten tuottajat pystyy vastaamaan näihin hyvinvointi niin kuin muutoksiin ja kehittämään sitä? No siihen on saatu rahaa. Elinkeino on tietysti itse satsannut, ihan yrittäjät itse laittanut rahaa näihin investointeihin ja muutoksiin ja sitten ketjussa on tuettu esimerkiksi vapaaporrastukseen liittyen, ja Jarkko tuossa mainitsi aikaisemmin tämä eläinten hyvinvointikorvaus, EHK-menettely, niin se on oiva esimerkki siitä, että millä tavalla, kun kohdennetaan oikeisiin paikkoihin rahaa, niin saadaan myönteistä kehitystä. Ja sitä kautta se toimii vapaaehtoisesti. Itse kyllä kannatan näissä kaikissa muissakin toimenpiteissä niin tällaista vapaaehtoisuutta, ja sitä kautta voidaan mennä vielä pidemmällä kuin tiukalla lainsäädännöllä. Aivan. No Jarkko, mitä mieltä sä oot tästä, että kuinka hyvin eläintuottajien nyt, miten ne kestää nämä kaikki muutokset ja kriisit ja muut tilanteet, miltä se näyttää? No kyllähän tässä viimeiset, ehkä vuosi varsinkin, on ollut aikamoista myllerrystä maatalousalalla ja etenkin sitten kotieläintuotannossa. Ehkä viime kesänä se ehkä alkoi se suuri myllerys siitä, että viljan hinnat ja rehun hinnat nousi, ja rehu on kuitenkin selkeästi suurin yksittäinen tuotantopanos niin kuin kustannuksiltaan käytännössä eläintuotannossa, eli se on aika paljon kyllä vaikuttanut. Ja sitten nyt tietysti tämä Ukrainan sota vielä monimutkaista tätä markkinatilannetta, ja sitten kansainvälisesti myöskin vienti ja tuonti ja myöskin korona on vaikuttanut asiaan, että kyllähän aikamoisia niin kuin monia asioita on muuttunut tässä viimeisen vuoden 2-3 aikana markkinoilla ja ehkä semmoinen akuutein varmastikin on ollut niin kuin tavallaan tämmöinen maksuvalmiusongelma ja tietenkin sitten hetkellisesti niin kuin heikkoa maksuvalmiuttakin voidaan kestää, kunhan sitten se kannattavuus kuitenkin pysyy riittävällä tasolla, että tavallaan tuotantopanosten ja tuotteiden hinnat pitäisi olla niin kuin sopivassa suhteessa toisiinsa. Onko tässä riskiä, että eläinten hyvinvointin kehittäminen jää nyt sitten vähän jalkoihin, kun on niin paljon kaikkea muutakin? Kyllähän semmoinen riski on olemassa. Ja tietenkin sitten nyt yksi, mikä ehkä tähän asiaan vaikuttaa myöskin niin kuin markkinoiden näkökulmasta, on se, että nyt kun ruoan hinta on nousemassa, niin se varmasti myöskin vaikuttaa osaltaan siihen, että minkälaisia tuotteita sieltä kaupasta tarttuu ostoskoriin. Aivan. Hyvä. Kiitos tästä. Eli me nyt on kuultu, meillä on päävastoin paljon hyviä asioita kuitenkin, ja meillä on siellä on eläinsuojeluasiamies, meillä on tehty uutta hyvinvointilakia, meillä on tulossa mahdollisesti sitä pakkausmerkintääkin. Mutta mitäs muuta vielä? Olisiko jotain konkreettisia asioita, joilla eläinten hyvinvointia edistetään, joku ratkaisu, joka voisi olla näköpiirissä tai toiveissa ainakin? Lähdetään taas sieltä reunasta. Näköpiirissä tai toiveissa? Joo. No, kyllä mä toivoisin, että siis tiedän, että tuotantoeläimen hyvinvoinnin paras tae on se osaava hoitaja, ja sen hoitajan hyvinvointi on tosi tärkeää myös eläimen hyvinvoinnille. Ja mä tiedän, että suomalaiset karjahoitajat ja omistajat on koulutettuja, ja niillä on osaamista. Ja koko niin kuin tämä ketju on sitä mieltä kaikki, että eläinten hyvinvointia pitää edistää. Siinä me ollaan niin kuin kaikki samaa mieltä, mutta sitten just ne keinot ja se etenemisnopeus, niin siinä tullaan sitten siihen keskusteluun, jossa ollaan sitten erimielisiä. Mitä muuta? Mä toivon, että mä oon ihan sama
siinä samaa mieltä, niin kuin, että koko ketju pitää ottaa mukaan. Ei se, lainsäädäntö ei riitä pelkästään yksin takaamaan. Siihen tarvitaan tuottajat, ketju, siihen tarvitaan kansalaiset kuluttajina, että me osataan, me tiedetään, mitä me syödään, mitä eläin meillä siellä lautasella on. Sitä tietysti välillä tuntuu siltä, että elintarviketeollisuus haluaa piilottaa sen eläimen siitä. Ja se musta on ikävää, että se eläintuote on niin halpaa, että se vaan tietysti tällä hetkellä on niin, että jokaiselle halutaan, jokaiselle tulotasosta riippumatta halutaan, että se jauhelihapaketti on varaa ostaa. Mutta, ja se tuntuu niin nurinkuriselta, että juuri se soijanuketti on, voi olla niin kalliimpi kuin se, sitten se eläimen liha, joskus elävänä ollen eläimen liha, joka ehkä on syönyt jonkun verran sitä soijaa rehunaan. Että sehän on nurinkurista, se on ihan totta. Ja niin kuin meidän terveyden puolesta me voitaisiin puolittaa lihan kulutus, jolloin suomalaiset ihmiset vois paremmin. No, tuottajat varmasti. Nyt annetaan Arin puhua seuraavaksi. Mitä vielä pitäisi tehdä eläinten hyvinvoinnin edistämiseksi? No oikeastaan voi palata sinne lähtöruutuun, missä käytiin Satun kanssa alkuun sellaista hyvää vuoropuhelua. Niin kyllähän meillä kun yritetään katsoa sitä eläintä, että mikä sen parhaaksi on ja sitä hyvinvointia, niin se ei, mun mielestä ne ratkaisut ei pidä, eikä lainsäädäntö perustua mihinkään mielikuviin, vaan tutkimukseen ja tällaiseen tutkittuun tietoon. Ja sitä minä toivoisin, että jatkossa entistä enemmän, jos jotakin muutoksia edellytetään tai vaaditaan, niin tutkittaisiin perusteellisesti myös nämä kustannusvaikutukset, mitä Jarkko toi esille, ja sitten mietittäisiin, että tuleeko se raha markkinoilta vain yhteiskunnan tukemana, tuetaanko jotakin toimenpiteitä tai eläinten hyvinvointikorvauksen tai jonkun muun järjestelmän kautta. Hyvä. Ja sitten yksi on tämä eläinten hoitajien koulutuksesta meidän pitää huolta, että meillä jatkossakin on ammattitaitoisia kotieläimiä tuntevia eläinlääkäreitä, eläinten hoitajia ja ennen kaikkea myös tuottajat ovat perillä tästä tuotannosta. Hyvä. No niin, ne oli tutkimusta ja koulutusta. Saara. Joo, no tässä on tosi hyviä pointteja tullut edellisiltä puhujilta ja no se voisi tuoda pari asiaa oikeastaan esiin, että meillä on tosiaankin nämä intensiivit ja nämä tuet niin kuin keskeisessä roolissa, että miten niitä kohdennetaan ja kuinka paljon niitä kohdennetaan niin kuin eläinten hyvinvointiparannuksiin, että niitä voisi varmaan enemmänkin hyödyntää ja niin kuin sijoittaa enemmän siihen eläinten hyvinvointiparannuksiin ja myöskin kehittää niitä eläinten hyvinvointikorvauksen toimenpiteitä niin kuin lisää, että ylipäätään niin kuin kehittää sitä eteenpäin, sitä eläinten hyvinvointikorvausjärjestelmää ja niitä uusia toimenpiteitä myöskin eläinten hyvinvoinnin parantamiseksi. Ja toinen ajankohtainen asia, mikä sit liittyy tähän eläinten hyvinvointilakiin, että kun sä toit esiin, että sitä on jo uudistettu 10 vuotta, niin se kertoo siitä, että meillä alkaa tämä lainsäädäntö olla vanha, tämä eläinsuojelulainsäädäntö. Et meillä on siis eläinsuojelulaki jo vanhentunut ja sitten sen nojalla annetut asetukset, niin meillähän alkaa myöskin paljon asetusten uudistamista. Eli tuodaan uusia asetuksia ja aletaan uudistaa näitä lajikohtaisia asetuksia, jotka annetaan tämän eläinten hyvinvointilain nojalla, niin se on tosi tärkeää, että ne päivitetään tähän niin kuin uusimpaan tutkimustietoon perustuen ja myöskin sitten, että niin kuin riittävän ripeään tahtiin uudistetaan myös näitä asetuksia, että resurssoidaan sitä tarpeeksi, koska juurikin, että meillä alkaa olla aika vanhentuneita sitten ne. Hyvä. Tämän. Ja Jarkolta vielä nopea. Joo. Tietysti jokainen meistä voi kuluttajana kiinnittää huomiota siihen, minkälaisia tuotteita, minkälaista ruokaa ostaa kaupasta. Ja myöskin se, että jos valikoima ei ole riittävä omasta mielestä, niin kuin aika monen mielestä itse asiassa on, että tavallaan haluttaisiin lisää tietoa niistä tuotteista ja tuotantotavasta, niin myöskin viedä viestiä siitä kauppaan ja teollisuudelle, että tavallaan se on yksi tärkeä juttu. Sitten tietenkin tämä niin kuin eläinten hyvinvointikorvaus ja tavallaan niin kuin tämmöisten politiikkatoimenpiteiden suuntaaminen sinne, missä niitä parannustarpeita on, se on varmasti semmoinen konkreettinen, mitä yhteiskunta voi tehdä. Sitten tämä tuottajien ja eläinten hoitajien koulutuksen ja osaamisen edelleen kehittäminen, se on myöskin tärkeää, tavallaan se eläinten hyvinvoinnin seuraaminen myöskin. Ja sitten mitä tulee tähän eläinten hyvinvointimerkintään, niin kokemukset näistä muista maista Euroopassa, missä on jonkin verran kuitenkin merkkejä markkinoilla, niin siinä on tärkeää se, että
jos halutaan semmoinen laaja-alaisesti saatavilla oleva merkintä, että tavallaan siinä on riittävän laaja yhteistyö ja tavallaan semmoinen tavallaan määrätietoisesti kehitetään sitä, niin sillä saadaan myöskin näitä merkintöjä markkinoille. Hyvä. No niin, meillä alkaa olla aika lopuillaan. Me ollaan päästy tosi hyvään, mutta mä otan ihan nopeet. Mä heitän jokaiselle kaksi vaihtoehtoa. Teidän pitää valita niistä, että kumpia todella lyhyt perustelu. Satu, suomalainen vai thaimaalainen broileri? Broileri. No, tämä on mun henkilökohtainen mielipide. Mä jätän broilerin syömättä, että näin teen. Selvä. Ari, kotimainen lehmänmaito vai kotimainen kauramaito? Ehdottomasti kotimainen lehmänmaito. Selvä. Sitten Saara, kotimainen vai tanskalainen kuuluisa kotletti? No, kotimainen kotletti, jos lyhyesti saa perustella, niin ylipäätään kun valitsee sen kotimaisen tuotteen, niin on kuitenkin paremmat mahdollisuudet ylipäätään niin kuin selvittää, että millaisista oloista se on peräisin, tuntee sitä lainsäädäntöä, viranomaisjärjestelmää, tuotantoketjua. Hyvä. Entäs Jarkko, lihaisanakki vai soijanakki? Lihaisanakki. Perusteluna on lähinnä maku. No niin, suosittelen testaamaan vegenakkeja. Meillä alkaa täällä vettäkin sataa. Hei, kiitos paljon. Eli jatkossakin syödään vähemmän lihaa, mutta varmaan parempaa lihaa. Se lienee meidän kaikkien yhteinen toive. Kiitos tästä. Kiitos. Kiitos. Suomi Areena. Suomen